Moi. Sope RTTP, Tapai ProTTP. Tämän päivän kolmas video. Mä en olisi ikinä kuvitellut, että mä olisin tehty 3 videoa yhden päivän aikana, mutta ilmeisesti sekin on mahdollista. Mä sanon tämän päivän ensimmäisessä videossa MV3 live-kommentaarivideossa, että mä en pääs pleikkarin nelosella ollenkaan sisään tällä hetkellä, ja sen takia mun piti palata takaisin vanhoihin kodeihin pelaamaan, ja mä sanoin, että mä selitän siitä myöhemmässä videossa. Mä halusin nyt kertoa sen asian just, että mitä siinä on niin oikeastaan tapahtunut mun pleikkarin nelosen kanssa, tai mitä mä ainakin luulen, että on tapahtunut. Lyhyt johdanto siihen, että mitä mä huomasin, niin kuin, että mun akkontille oli tapahtunut jotain. Elikkä mä olin aamulla menossa ihan normaalisti pelaamaan Black Ops 3, ja mä ajattelin, että mä hommaan kaikki taustavideot valmiiksi niin kuin tämän päivän näille videoille, kun mä oon tekemässä niitä 3, niin mä ajattelin, että mä grindaan PA3. Mutta ainut ongelma vaan tuli sitten siinä, että mä en niin kuin oikeastaan päässyt mun akkontille sisään ollenkaan. Mun akkontti on siis asettu silleen niin kuin Blackerin nelosella, että se niin kuin kirjautuu automaattisesti sinne. Että siinä on valmiin niin kuin sähköpostia salasana, se aina kirjautuu automaattisesti suoraan, kun mä klikkaan vaan mun profiilista. Mutta nyt tällä kertaa se ei sitten toiminutkaan. Mä en tiedä yhtään, että mistä se johtuu tällä hetkellä sitten se, että mä en pääse Blackerin nelosella sisään. Mä aloin sitten totta kai käymään näitä niin kuin mahdollisia syitä siihen läpi, että mikä voisi oikeastaan olla. Eli eka mä tarkistin justiin nettiyhteyden, ja nettiyhteys oli kunnossa, ei ollut mitään vikaa. Ja sitten mä aloin seuraavana, mä yritin päästä kirjautumaan sillä mun akkontilla sisään vielä pari kertaa, ei mennyt edelleenkään, sammutin pleikkarin käynnisti uusiksi, ei yhtään mitään tapahtunut edelleen, se vaan niinku, mä en vaan pääs sille akolle edelleenkään sisään ollenkaan. Sen jälkeen mä aloin miettimään sitä, että onkohan siitä PlayStation Plussa loppunut sille mun käyttäjätililtä, että jos se sen takia hankailee nyt, mä tarkistin niinku tietokoneen kautta se, niin mulla on vielä PlayStation Plussa, eli 2 kuukautta jäljellä, eli ei oo siitäkään niinku kiinni. Ja nyt mä vaan tällä hetkellä tiedän, mä en vaan pääsen mun akkontille yksinkertaisesti tällä hetkellä pleikkarin nelosella. Sisään. Olen käynyt Pleikkari 3 2 kertaa itselleni silleen, että mä en oo päässyt mun akkontilla sisään. Ja kumpikin kerta on ollut sen takia, koska Sony on ottanut haltuun mun akkontin. Kyllä, minun akkontti on otettu 2 kertaa Sonyin johdosta haltuun. Ensimmäinen kerta, miksi multa otettiin akkontti haltuun joskus, oli se, että mua epäiltiin jostain syystä, että mä olisin käyttänyt Wallet Generatoria PlayStation Storessa. Mitä siis meinaa niinku Wallet Generator, niin pari vuotta sitten oli vielä ihan toimivakin kaiken lisäksi tällainen niinku ohjelma, joka genereittäisi koko ajan sinne PlayStation Storeen lunastuskoodit kohtaan niitä koodeja, ja se kävi niitä jatkuvalla syötöllä, ja jos se sai niinku jonkun koodin randomilla oikein, niin se suoraan laittoi rahat sinne sun lampakkatilille, ja sitten se vaan jatkoi sitä genereittaamista tälleen. Siis tästä on joku 4-5 vuotta siis, kun tää toimi tää juttu, ja mä tiedän yhden ihmisen, jolla on ollut kaiken lisäksi toimiva tämmönen väline. Mä joskus itekin mä luulin eka, että se on feikki juttu, se niinku se lompakon täyttä ohjelmasysteemi, mut oikeesti se oli toimiva. Mä huomasin, että mun kaveri täytti omalle tilillensä sillä, kun oliks se 500 euroa PlayStation Storeen. Sellaisen niinku ohjelman avulla, mut sit kyllä myöhemmin se akko permabännättiin mun mielestä ihan kokonaan, et se enää ikinä päässyt sillä akkoontilla sisään, se jää kiinni siitä jonkun ajan päästä, ja siinä ei oikeastaan hirveen kauan mennykkään. Niinkin Pleikari 3 ensimmäisen kerran Sony otti multa viikoksi mun akkoontin pois käytöstä sen takia, että ne epäili, että mä olin käyttänyt sitä Wallet Generator Storea. Miten ne niinku pääsi siihen johtopäätöksen oli sen takia, että mä muistan, kun mä ostin Pleikari 3, niinku, tai mä käytin Pleikari 3 400 € eestä kerralla, tällaisia niinku lompakon käyttö, tällaisia koodeja justiin. Ja siis täällä niinku, jos te nyt tiedä välttämättä, mikä tää juttu on, niin täällä sisällä on tällainen niinku koodi, joka näpytetään tuolla PlayStation Storessa lunastuskoodit kohtaan, ja se niinku sitten ilmoittaa sulle se, että mikä rahamäärä tässä kortissa niinku on, ja sitten sanoo, että lisätäänkö tilillesi, ja sä voit, tai lisätäänkö lompakkoa, ja sä voit lisätä sen sinne PlayStation Store-lompakkoa, sieltä sä voit ostaa sitten jotain, mitä ikinä haluatkaan. Mä käytin niinku 20 tällaisia keissejä, mä käytin niitä pelkästään, mä niille stäkkäsin 400 € sinne mun tilille, eli nopealla matikalla mä käytin 20 niitä kerralla, ja sen takia mulla lähti akkoonti viikoksi kokonaan pois, ja sitten mulle palauttiin se mun akkoonti jossain vaiheessa, ja Sonylta oli laittanut joku tämmönen mesta, oli laittanut mulle viesti, että ne oli ottanut mun akkontin tarkastuksen vuoksi haltuun itsellensä jotain plässytilää. Siinä luki kanssa just, että sähköpostissa luki kanssa, että syy, että mistä ne on epäillyt mun akkontti ja miksi ne on ottanut. Se on otettu toisen kerran kanssa akkontti jäähylle viikoksi. Mä en tiedä oikeastaan minkä takia. Mulle ei siitä tullut mitään ilmoitusta sähköpostiin. Eikä mitään vastaavaa, tai mulle tuli siis sähköpostia, tuli niinku Sonylta jälleen kerran jostain tämmöstä ihmemestasta. Ja siinä luki niinku, että ne on ottanut mun akkontti niinku viikoksi tarkastuksen vuoksi käyttöön, mä en pääse kirjautumaan sillä sisään. Ja mut siinä ei lukenut kuitenkaan siinä sähköpostissa, siinä ei lukenut niinku mitään syytä. Mulla on niinku 2 vaihtoehtoa tällä hetkellä todennäköisesti, että miksi mä en pääse kirjautumaan Pleikkarin nelosella. Ensimmäinen asia on se, että joku on saanut itsellensä mun käyttäjätunnuksen,
ja salasanaa, ja se on nyt päättänyt alkaa niinku, että se on vaihtanut salasanan kokonaan siltä mun akkontilla, ja mä en pääsillä enää sisään. Toinen juttu on sitten se, että Sony on saattanut ottaa mun pleikkariin nelosella olevan akkontin nytten syyniin jostain syystä. Mä en kyllä tiedä yhtään, että miksi voi olla vaikka mun pleikkariin logoa vaan yksinkertaisesti. Sitäkään kun ei tiedä. Jos mä en kuitenkaan saa sitä akkontia sitten takaisin, ja mun täytyy tähän uusi akkontti, niin sitten mä vaan teen sen. Eihän mulla vaihtoehtoa. Mut kuitenkin sen takia mä en oo pystynyt nyt pelaamaan mitään niinku Black Opsia tai mitään Black Ops 3 tai mitään vastaavaa. Ja syy on se, että mä en vaan pääse mun akkoontille sisään. Mä en oikeastaan tiedä, mitä tällä hetkellä tapahtuu mun pleikkarin nelosella tai siinä akkoontin sisällä. Mutta tää video alkaa muuten aika lailla olemaan tässä. Mä oon PRTTP tai vai Prototype. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moi!